Voi, kun tämä yhteiskunta mättää, kun täällä toinen toistaan aina jättää, vaikka luullaan oikea ystävä on tässä. Siitä huolimatta ollaan häntä polkemassa, hänen näkemättä. Kyllä siinä ystävyyttä koetellaan, kun juorut ennen pitkää korviin soitellaan. Moni täällä pyrkii toisten johtajaksi, vaikka ei ookaan, kun heidän polkijaksi. On myöskin johtajia, joilla järkeä riittää. On siinä helppo tuloksia niittää. On paljon viksumpaa, kun ystävinä ollaan, eikä nurkan takana toisiamme mollaa. On aivan selvää, jotain aina puuttuu, mut kuitenkaan aihetta suuttuu.